sekä hitaampia 20 metrin hyvitys P1-lisenssin haltijoille. Poni lähtökäsiohjelman mukainen. Valmis. Yksi. Kaksi. Yksi, kaksi, aja. Lähtö hyväksytään toisella yrityksellä matkaan. Kankia starttirata 1 Polinaa. Se otetaan saman tien kiinni. 3 Konjangaavi, Järpo Ruuder ja Matilda Korpi etenee nopeasti johtoon. 2 Särkilahden Vilmaan Lenli Luhanko nousee siellä 2 sitten. Siellä 4 Jon Erik. Siellä on 1 Polinakin saanut rytmistä kiinni. Tulee kärkiponin tuntumassa. Sitten toisella 7 Niitty Koden Rodolfo Jenni Peltola. Sisäpuolella 5 Mill Creek Euphoria Frida Verho. Seuraavina tulevat 6 Kloppi Milla Manninen. 11 Skooks Porks Hermione Tommi Herttua. 8 Code Wild Saada Sara Suikkanen. 10 Springfield Kojak Johannes Toikka. Sitten 9 Rainbow Dash Laura Koskenniemi. Ja hänellä 12 Freddy Fleet Jesse Ylitalo. Ponilähtö menee ensimmäisessä kaarteessa ja ponit tiiviissä nipussa. 3 Kanjan Aave Jääpä Ruuder Matille Korpi johto paikalla. Ulkopuolella on 2 Särkilahden Vilmaa. Johtavan kannassa 1 Polinaa, jonka sitten puolestaan Julia Rytkönen kääntää toiselle radalle. Näin sen sisäpuolelle etenemässä sitten 4 Jon Erik Jenna Peltola. Sen ulkopuolella toista nyt 3. rataa jo 7 Nitty Kolven Rodolf Jenni Peltola. Tämän takana 11 Skogsborgs Hermione Tommi Herttua. Sitten etenee 10 Springfield Kojak Johannes Toikka sen sisäpuolella. Ohittaa numero 5 Mill Creek Euphoria. Seuraavina tulevat 8 Golden Waltz Ada Sara Suikkanen 6 Kloppi. Milla Manninen, hieman väliä tulee 9 Rainbow Dash ja Laura Koskenniemi avauspoilkas aikaan 3.26,2. Edelleen ponit tiiviissä paketissa, takasuoralla, kaikki auki, johtopaikalla 3 Kanjan Aavi Jääpä Ruuder ja Matilda Korpi. Kolmatta etenee kuitenkin tällä hetkellä vauhdilla 11 Skogsbergs Hermione Tommi Herttua etenemässä siihen kärkiponin ulkopuolelle, kun viimeiset 500 metriä käynnistyy. Toista rataa siellä 3 tulee 2 Särkilahden Vilmaa, sitten kertaa 3.5 Niitty Korven Rodolfo, se kertaan 7 Niitty Korven Rodolfo, viidentenä tällä hetkellä 4 Jon Erik, sitten tulevat 5 Mill Creek Euphoria, 10 Springfield Kojak, 1 Polina, hieman väliä 8, Koldeval Saada 6, Kloppi ja 9, Rainbow Dash, sitten 12, Ferdy Flit. Kärki hieman erottumassa nyt, kun 300 metriä on matkaa määrän päähän. 11 Skogsborgs Hermione on siirtynyt nyt johtoon. 3 Kanjangaavi Jääpä Ruuder on kakkosena. Sitten toista rataa kuruttaa tuo 3.7 Niitty Korven Rodolfo. Sisäpuolellaan 2 Särkilahden Vilma. Viidentänä kohti maalisuoraa 4 Jon Erik. Ja kyllä sieltä takaa yritetään vielä myöskin muitakin sijoituksia kohennella. Mutta loppusuoraan jo tullaan. 11 Skogsborgs Hermione johtaa. 3 Kanjangaavi Jääpä Ruuder mitan päässä kakkosena. Sitten tulevat rinnakkain 2 Särkilahden Vilma ja 7 Niittykorven Rodolfo. Ja nämä taistelevat ehkä tällä hetkellä tiukimmin tuosta kolmosiasta.
sillä kun on 100 metriä matkaa maaliin. Skogsborgs Hermione ja Tommi Herttu oli puumassa kohti voittoa. 3. Kanjan Gaavi Jääbruder on hyvänä kakkosena. Sitten 7. Niittykorven Rodolfo, joka nousee kolmanneksi. Sitä vielä vastaamaan sisäpuolelta kuitenkin 2. Särkilahden Vilma. Tämä poni lähtee. Numero 11. Skogsborgs Hermione, Tommi Herttua. Päätös puolikasaikaan 2.58.5. Ensimmäisen lähdön esittely nyt aikaa 18 minuuttia. Porilähdön voittajaksi vahvistetaan 11 Skogsborgs Hermione, Tommi Herttua 3.01.8 voittotulos. Herttuan perheen juhliin päättyy ponilähtö näissä kesäkeskiviikon raveissa. Skogsborgs Hermione leikkaa linjan ensimmäisenä. Ponin on kasvattanut Ann-Kristin Nyberg Oy AB. Hoitaja Hanna Herttua, omistaja Hanna sekä Tommi Herttua. Tommi Herttua valmentaa sekä ohjasti voiton 3.01.8 ajalla. 6-vuotias Tamma ottaa kauden toisen uran kolmannen voittonsa. Onnittelut. Tehdäänkö Hanna ja Tommi sillä tavalla, että jos pystytte poni jättämään sinne, niin tulkaa molemmat käymään täällä podiumilla. Jututetaan ensin ponin ohjastaja Tommi Herttua, Skogsborgs Hermione. Ylitti maaliviivan ensimmäisenä.
Lämpimät onnittelut, Tommi. Kiitos paljon. Minkälainen ponin vire oli tänä päivänä? No oli vähän alkulaiska, mutta kyllä se sitten loppuun tuli tosi kovaa. No, se ehkä näkyy tuossa sinun ajotaktiikassa. Käänsit sen aika alussa jo tuossa kolmannelle, neljännelle radalle. Onko se tämän ponin vahvuus, että se jaksaa mennä ja puurtaa? Joo, kyllä se jaksaa noita ulkoratoja mennä, että silloin se menee kaikista kovimpaa, kun se menee ulkona. No, Hanna, sinun sisko on tämä ponihoitaja. Miten, Hanna, teillä menee kotona ponien kanssa työjako? No, me treenataan niitä Tomminkaan ja sit hoidetaan ne ja äiti siinä auttaa ja iskä kengittää. No, teillä on oikein hyvä paketti sitten siellä. No, te olette molemmat koululaisia ja tällä hetkellä kesälomalla. Mitä kesälomajuttuja ja ootteko kerennyt käydä jossain reissussa? Mitä olette touhunnut? No, mulla on ollut noita leirejä ja sit treenattu poneja ja semmoista hevosjuttuja. No hei Tommi, kerro vielä tästä ponista. Miten tää on teille oikein päätynyt? No, me etittiin eka meidän toiselle ponille ihan vaan kaveria, mutta sitten kun me ostettiin tää Ankilta, niin sitten me alettiin tätä vähän treenaamaan ja nyt tästä on tullut ihan hyvä. Tämä oli sinun uran kolmas voitto ohjastajana, ensimmäinen Vermossa. Miltä tuntuu? Tosi kivalta. No Tommi, jos ajatellaan elämää 5 vuotta eteenpäin, niin miten iso rooli raviponeilla silloin on sun elämässä? No sitä ei vielä tiedetä. Entäs sitten siskolla? Meinaatko, että poneista tulee vielä kova juttu? No kyllä mä uskon, että mä oon vielä niiden kanssa aika pitkällekin. Hanna ja Tommi Herttua, lämpimät onnittelut Skogborgs Hermionen voitosta. Vielä kunniakerroksella tässä Skogsborgs Hermione, Tommi Herttua. Reilut 10 minuuttia nyt aikaa ensimmäisen lähdön esittely. Vielä kerran lämpimästi tervetuloa paikan päälle saapuneet katsojat sekä myöskin Toto TV:n katselijat. Vermon